Me lähdetään hiusten siirtoon. Oikea luonnollinen jakaukseni menee. Hyvää päivää! I will explain about the surgery. Kädestä pitäen kyllä viedään koko homma läpi. Hyvää päivää, tai oikeastaan iltaa, koska nyt on jo ilta. Luit videon tittelin täysin oikein. Me ollaan lähdössä Valttonkaan huomenna tämmöiselle poikien reissulle Turkkiin. Me lähdetään hiusten siirtoon. Uskokaa tai älkää. Mites meillä sä oot siitä, että mulla lähtee kohta ehkä hiukset kokonaan päästä ja sitten ne kasvaa uudestaan. Rotkaisit vain kaljua, niin kuin tosimies. Kiitos tuestasi, rakas. No sit moni varmaan ajattelee, että mikä hiusten siirtoa, että miksi ihmeessä sä menet hiusten siirtoon, että ethän sä nyt tarvitse semmoista ja näin. Paljastan teille nyt salaisuuden, eli oikea luonnollinen jakaukseni menee tuolla. Se mitä mä tein siis, kun mun luonnollinen jakaus menee täällä, niin mä vaan leikkasin mun hiukset sillä tavalla, että mä kasvatin niitä tuolta vielä pidemmäksi, että mä sain siirrettyä tavallaan sen jakauksen alaspäin. Eli tässä pro tip jollekin, koska jotkut mun kaverit on sanonut, että mun hiukset näyttää aivan paremmalta tällä kun tää jakaus on tossa. Ja sitten nämä äskeiset äänet on, tämä pikku riiviö täällä haluaa taas niin paljon huomioita, niin. Mulla on aina ollut toi raja tosi huono. Simo laittaa tähän nyt 1 tai 2 mun laittamaa esimerkkikuvaa, missä näkyy kuinka mulla on ollut nuorenakin. Toi toinen kuva tossa on, hetkinen, mä olen siinä, muistaakseni 18. Siinäkin on havaittavissa, joo, ja siis se on mun isältä täysin periytynyt, eli isällä on. Mä tykkään käyttää sanaa vegeta-raja, eli että molemmat rajat vetäytyy. Toiselta puolelta on ihan sama, mutta mulla aina tulee toi tukka tonne päälle, niin se nyt ei näy silleen niin radikaalisti. Ja sitten toki kun ikää on 27 jo, ja lisäksi sitten toki, mä oon huomannut tämmöisen efektin, että ihmiset, jotka käy salilla ja joilla on paljon lihasta, niin monesti niillä lähtee niinku hiuksia päästä. Mä en tiedä mikä juttu siinä oikein on, mutta sekin olisi niinku yksi ehkä, mikä jollain tavalla voi selittää, miksi toi on vähän ehkä vauhdittunut toi hiusrajan karkaaminen. Mutta joo, eli tää on semmonen, että mä oon tosi pitkään miettinyt jo, koska tuo raja siis on ollut huono jo monta vuotta, mutta se on ehkä nyt vielä sen parin vuoden aikana huonontunut vähän lisää. Oikeastaan tää ratkaisi ehkä se, kun Valto halusi kans saman operaation, niin sen kanssa ajatusta palloteltiin aika pitkään, ja sitten loppupeleissä päätettiin, että lähdetään yhdessä, niin se on aika paljon mielekkäämpää kuin lähteä yksinne muutenkin. Mutta anyways, toi hiusutokin on semmonen, että ainakin mulla ja varmasti monella muullakin, niin se vaikuttaa vaan yksinkertaisesti niin itsetuntoon ja itsevarmuuteen ylipäätänsä, että kuitenkin kaikki elämässä lähtee itsevarmuudesta. Ja mun mielestä, jos mitä tahansa pystyt tekemään itsellesi, mikä sulta tavallaan vie pois sen, että sä et ole epäitsevarma jossain tilanteessa, niin kaikki vaan plussaa ja kannustan siihen ehdottomasti. Ja sit jos niistä asioista ei välitä, niin ei silloin tarvitse mitään tehdä asialle. Eli me ollaan kaikki erilaisia, meitä on moneen junaa, mutta jännä tuoda esiin tämmöistä, että tällaista asiaa voi tehdä. Ja toki siis tukan lähdölle voi tehdä paljon muitakin asioita. Puhutaan siitä varmasti vaikka myöhemmin jossain toisessa videossa, kun luultavasti tehdään tästä joku follow-up-video vielä. Tässä kaikki tältä iltaa ja nähdään sitten lentokentällä seuraavan kerran huomenna aamulla. Lentokentällä ja Valtokin on nyt löytynyt mestoille. Hyvää päivää! Haluaisiko Valto kertoa vähän, miksi hän lähtee tähän operaatioon? Elikkä meikäläisen hiustilanne on ohenemaan päin ollut jo pitkän aikaa. Mä oon miettinyt tätä hiusten siirtoa kans pidemmän aikaa ja nyt kun tuo Niklas lähti mukaan, niin tähän sitten uskalsi lähteäkin ja päätettiin lähteä toteuttaa ja katsotaan mitä tästä operaatiosta tulee. Ei tässä varmaan kentällä mitään sen kummempaa, eli palaillaan koneessa mahdollisesti tai jotain. Sitten olemme saapuneet Istanbuliin ja tässä itse jatkan työpäivääni, kun on hyvää aikaa. Monta tuntia meillä on lento? On tässä vielä 2,5 tuntia. Saa hyvin tehtyä kaikki pois alta. Tässä on herra Harvistolan huone. Ihan perus. Tämä klinikka tämän maksaa, niin kuuluu hintaan. Mä yllätyn, että meillä on molemmilla omat huoneet. Eiköhän täällä se muutaman päivän pärjää. Kyllä, lento on ainut mitä me maksettiin itse ja sitten muu kuuluu tähän operaatiohintaan. Niin. Juuri näin. Me ollaan ollut tosiaan mitä yli 12 tuntia liikenteessä jo. Välilasku odotus oli sen verran pitkä, niin olemme hieman nälkäisiä ja kello on yli 11 paikallista aikaa tältä enää ruokaa saa, niin lähdetään katsomaan löytyisikö jotain sapuskaa jostain lähistöltä. Mitä turhin salat?
sopuskaa syöty. Ja nyt tosiaan itse toimenpiteestä, eli ne tekee vain siellä yhden ihmisen per päivä. Huomenna menee Valto ja ylihuomenna sitten minä. Eli tosiaan tuo klinikka, mihin me ollaan menossa, se on tommonen kuin Sivas Hair Transplant. Yksi mun hyvä ystävä on käynyt muutama vuosi sitten kyseisellä klinikalla ja hänellä tuli tosi hyvää jälkeä ja sitten tosi paljon suomalaisia kanssa on tuolla klinikalla käynyt ja hän löytyi ihan suomalaiset sivutkin. Ja mä linkkaan tuohon alle kaikki oleelliset asiat sitten siihen liittyen. Se katsotaan tapauskohtaisesti sitten konsultaatiossa just päivää ennen käytännössä, että kuinka paljon niitä hiussiirrännäisestä tarvii. Ja esimerkiksi tuo operaation hinta määräytyy sitten sen mukaan. Eli se on yksilökohtainen. Mutta siellä on 2 pakettia. Toinen paketti hinta on euro per siirrännäinen ja toinen paketti, missä on sitten toi herra Sivas itse mukana, jonka mukaan toi klinikkakin on nimetty. Se on sitten 1,5 euroa per siirrännäinen ja se on sitten se, mikä meille molemmille on tulossa. Ja sitten tosiaan se riippuu jotain siitä, että kuinka paljon niitä siirrännäisiä tulee. Näin näkymiin Valtolle oli tulossa, oliko se 2500 ja meikäläiselle 3000, mutta ne oli niin kuin arviot. Se sitten saattaa vielä muuttua ja tarkentua. Miltä tämmönen fakta tuntuu, että susta tulee huomenna kalju? Jännittäviä aikoja. Viimeksi ollut lyhyt letti armeijassa 2013. Kyllä, melkein 10 vuotta sitten. Nähdään, että onko sun pään muoto yhtään muuttunut. No ei se varmaan parempaa sulla. Tulette siis näkemään meidät molemmat ilman lettiä ainakin jollain tasolla tässä. Että ainakin varmaan meikä näyttää aivan hirveältä vaimonhakkaa ja linnakundilta siinä vaiheessa, mutta sitä odotellessa sitten. Jes, eli nyt sitten käytännössä pikkuhiljaa nukkumaan ja huomenna aikaisin aamulla lähtee valtotoimenpiteeseen. Operaatio alustavasti kestää 8-10 tuntia, eli toivottavasti saa tarpeeksi hyvät mömmöt, että menee aika nopeasti sitten. Niin ei mitään, näemme huomenna. Mä jäinkin aamulla sitten nukkumaan. Todettiin tosiaan, että kun se operaatio kestää sen 8-10 tuntia, niin loppui itseltä aika nopeasti tekeminen kesken, ja niin mä jäin sitten nukkumaan ja tekemään töitä luonnollisesti. Ja sitten tosiaan on yksi sellainen olennainen juttu, eli tuon operaation jälkeen ei saa nukkua sillä tavalla, että pää osuu mihinkään ainakaan muutamaan päivään. Me tarvitaan sellaiset niskatyynyt. Mä lähden sitten päätehtävänä niin metsästämään meille semmoiset Ankaran keskustasta tässä ihan kohta. Sitten huomenna, kun on mun operaatio, otan kameran mukaan ja kuvataan siitä vähän enemmän sit varmaan materiaalia. Mä koitan saada sieltä henkilökunnasta jonkun kuvailemaan, vaikka ihan itse operaatiota, jos se on sellaista, mitä voi näyttää YouTubessa ja näin, mä en ole varma. Ja tosiaan kuitenkin saatiin klinikalta vähän materiaalia tästä Valton setistä, niin voidaan laittaa vähän teaseria nyt tästä näkymiin siitä. Sellaista. Ja sitten tosiaan huomenna vähän ehkä enemmän sitten meikäläisen operaatiosta ja itse klinikalta sitten videota. Mutta hyvä, mä lähden nyt sinne keskustaan, otan tuosta jonkun Uberin tai taksin, katsotaan ja palataan sitten myöhemmin. No niin, nyt on 1,5 tuntia Valton operaatiosta ja hortoilin tuolla keskustassa vähän ympäriinsä ja menin sitten klinikalle ja sieltä sitten hoitajat heitti taksilla meidät takaisin tähän hotellille ja nyt odotellaan ruokaa. Haastatellaan hieman pöllyissä olevaa herra Harvistolaa. Päivää. Kerro vähän koko kokemuksesta, että miten meni ja oliko paha? Mä en ole ihan varma nyt, että miten tää nyt niin kuin meni. Mä ehkä olin vähän lääkkeessä kuitenkin. Otettiin hiuksia täältä minun takaraivosta ja sivulta ja sitten nämä hiukset otettiin ekaksi irti ja sitten ne pisti vissiin johonkin semmoseen. Koeputkeen vaan. Johonkin semmoseen ja sitten sen jälkeen niin ne laitettiin tänne mihin oltiin suunniteltu niin mun päähän ja sitten hiusrajaa vähän muokattiin. Aluksi oli tosiaan tarkoitus laittaa vaan 2500 siirrettä. Lopullinen tulos oli kuitenkin, että 3500 siirrettä laitettiin, eli tonni enemmän. Siinä oli parhaimmillaan kuin 4 hoitsuani mun pään takana pistämässä hiuksia mun päähän. Ja kivuliaan kohta oli ehkä kun puudutukset laitettiin. Et laitettiin kyllä tosi monta pistosta tänne päähän joka puolelle. Ja sitten jotain muutakin siinä, otettiin niitä hiuksia irti, niin joissain kohti teki kyllä aika kipeätä, mutta niin kuin Niklas hyvin sanoi, halusi verrata esim. Tatuoinnin ottamiseen. Joo. Niin ei ole niin paha kuin esim. Tää mun tatuointi hiha kun tehtiin, että kyllä se oli kipeämpi kokemus. Joo, ja pakko myöntää, että kun herra tuli vastaan mä näin, niin mä odotin, että se olisi näyttänyt paljon pahemmalta. Ja sitten tälleen kohtuullisen tatuoituna henkilönä mä kanssa odotin, että se olisi ollut pahempi. Itellä on aika hyvä fiilis huomiseen nähdä, että uskon, että selvitään ihan ongelmitta. Ja mielenkiintoista nähdä, että jos Valtolle tuli 1000 enemmän kuin oli suunniteltu, niin saa nähdä tuleeko mulle sitten 4000 vai se selvisi huomenna, mutta erittäin mielenkiinnolla ja innolla odotan. Huomenna siis Valto itse asiassa tulee klinikalle myös jossain kohti, kun mun operaation kesken, niin poistamaan ton siteä ja ne hoitajat pesee sen pään, niin samalla sitten toivottavasti Valto pääsee kuvailemaan jotain meikäläisen operaatiosta viimeistään. Fitness-ihmisille fitness-ruokaa. Ja nyt sitten jos joku oli unohtanut, niin tässä on siis se minun
oikea tilanne. Tosta ehkä nyt näkee. Eli sehän toikaan niinku mikä ultimaattisen paha on, mutta kyllä toi niinku on todella pitkällä toi raja. On ihan kiva, että ei tarvitse enää stressata, kun tämä on parantunut siitä, että hiukset pitää laittaa tosi tietyllä tavalla, että tuosta peittyisi. Ei tässä sen enempää viimeistä päivää tällä rajalla. Sitten tosiaan parannemisprosessi alkaa. Huomiseen. The next day. Sitten oli se aika ajaa tosiaan kaljuksi. Nyt sitä ollaan sitten nähty itse kaljuna. So here's Dr. Sivas. I heard Finland is really popular for you. Yes, it's right. We are very happy with the Finnish patients. They are very good person, and our result is incredible nice with them. Most of the Finnish customer, they are doing the very well investigation from the internet. Yes. And they find a good clinic, I believe, because your education system is very popular in the world. Yeah, that's also true. Now we are going to talk about our plan, what we will do today, how many grafts we will extract and where we will put all your grafts. And we will talk about your hairline, new hairline. And I will explain you about the surgery, and then you will feel the constant form. Then we will start with anesthesia, extraction and recipient preparation. And then implantation. The surgery roughly will take us like 8-9 hours. During the surgery and after the surgery, you will not have a pain. We will make only local anesthesia. Yes, that's it. We can start. Let's go. Do you feel pain? Not much. Helppoa ja kivaa. Mä jouduin tiputukseen valtaan joutunut. Mä en ole varma miksi. Sanaksi toinen. Hyvät maisemat. One operation later. Nyt on sitten operaatio meikäläiselläkin tehty ja herra Valta saa jo tämän pois ja tää on mulla sitten huomiseen asti, että nyt sitten vielä jotain pikkujuttuja loppuja varmaan hakemaan jotain syötävää. Palataan. For the post-op, you will take antibiotic pills, painkillers, antibiotic cream for the donor area, baby shampoo for 10 days, and saline spray for the recipient area. And this is afterwards, if or when you have pimples, you will apply it. So thank you, Zeynep. You're welcome, Niklas. Thank you very much. No niin, nyt ehkä vähän fiiliksi omasta operaatiosta, eli tosi smooth meni, ei sato juurikaan ja tästä olikin puhetta vissiin aikaisemmin, mutta jos nyt vertaa vaikka niin tatuointiin, tatuointi sattuu niin huomattavasti enemmän. Siinä se 8 tuntia meni ja mulle tuli nyt loppupeleissä sitten 3200 siirrettä, 3000 oli se alun perin, eli vähän enemmän. Kokonaiskokemus kyllä tosi hyvä, että täällä kyllä noin henkilökunta kaikki niin tosi ystävällisiä ja koko ajan pitää niin kärryillä, että mitä tapahtuu ja kysyy, että onko kaikki hyviä, tarvitko jotain. Ja niin toi rouva Zeynep, joka on täällä ollut meitä jäsenessä, niin on meille myös operaatorin jälkeen niin ruuat hommannut ja maksanut meidän puolestaan. Ja vaikka ei täällä nyt ruoka kyllä maksa yhtään mitään muutenkaan, mutta ihan mukava tolleen niin ele kuitenkin. Ja huomenna sitten mennään ottamaan multakin side pois. Ja Valtuoltahan tosiaan otettiin jo, siellä on herra kuulla. Mä olin itsekin yllättynyt, että kalju meikäläisellä ei näyttänyt niin pahalta kuin oletin. Et ei nyt niin kaunis poika sitten ehkä enää, mutta jos nyt joskus 10 vuoden päästä vaikka kokonaan tukka lähtee, niin pystyn elämään asian kanssa kyllä. Eli nyt tuli sekin sitten huomattua. Itse jotenkin kuviteltiin, että tähän ei saisi laittaa mitään päähän varmaan moneen viikkoon, mutta kuulemma joku lippiksen saa laittaa jo huomenna. Voi olla sitten, että kehtaa lähteä jopa Ankaran kaupunkiin vähän pyörimään. Ja ylihuomennahan me lähdetään tosiaan sitten jo takaisin. The next day. Jahas, nyt olisi aika lähteä sitten ottamaan meikäläiseltäkin side pois päästä ja hakemaan viimeiset ohjeet tuolta klinikalta sitten jatkoa varten. Ei muuta, nähdään siellä. Ei ole mikään turha kaveri, kato. Täällä on diplomia ja tunnustusta. So yeah, so there's a possibility to also do different kinds of operations at the same time. Yes, it's possible, but depending on what kind of operation the patient needs. They need a little bit more time to stay in Ankara. I see. We have cooperation with the plastic surgeon and partnership with the other eye surgery, plastic surgery,
we can refer our patients to the other doctors. I see. Do you have anything else you would like to say at this point? I want to say all your followers have a nice day, have a nice time. Thank you very much. You're welcome. Nyt on banderolli pois otsasta ja aikamoinen turvotus, mutta kai se tosta lähtee. So, thank you very much for everything. It's been a really pleasant experience. Thank you so much for your referral clinic and came here from the Finland. Thank you. No niin, se alkoi olla reissu sitten aika oli päätöksissä. Tänään meillä on vielä iltavapaa täällä Ankarassa, nyt on oikeastaan loppupäiväkin. Ja huomenna sitten lähdetään takaisinpäin. Tämä varmaan aika montaa kiinnostaa, miksi me ylipäänsä tehtiin tämä operaatio. Ainakin itselle se on syynä ihan, että on varmempi itsestään. Eli toi on sellainen asia, mikä on häirinnyt, vaikka tietysti nyt kun on katsonut palautetta, niin 90% jengistä on sillä, että ei olisi ikinä huomannutkaan, mutta itse kun huomaa jotain, niin se oikeastaan riittää. Eli kuitenkin kaikki itsetunto, itsevarmuus, tommoinen, sehän lähtee siitä, miten sä itse näet itsesi. Tämä on ihan hyvä tapa dokumentoida tämä, että vähän normalisoidaan, että miehetkin voi tehdä tämmöisiä operaatioita. Kyllä. Moni varmaan just katsoo meitä silleen, että eihän meidän olisi tarvinnut käydä tässä. No mutta miettikää nyt sitten, että jos mekin käydään, niin miksi sinä et voisi käydä? Jos on asia, mikä häiritsee, miksi et tekisi asialle jotain, jos sillä kuitenkin voi tehdä. Jos se vaikuttaa tosi paljon sun itsetuntoon, niin kyllä se on semmoinen asia, mikä kannattaa ottaa kuntoon. Jos sieltä löytyy katsojia, jotka on miettinyt tätä hiusten siirtoa, niin toivottavasti tästä on ollut nyt hyötyä teille. Näytetty vähän, että miten tämä prosessi ja tämä operaatio tapahtuu ja kuinka kamalalta me näytetään ja sitä rataa. Mutta itsekin komppaan täysin kaikkeen, mitä Niklas tästä itsetunnosta ja itsevarmuudesta kaikista äsken sanoi, että ei itseniäkään niin hirveästi ole haitannut tuo oma tukkatilanne, mutta toisaalta miksei? Mä tiedän, että jos mä tästä tuuhemman tukan saan itselleni kasvatettua, niin ei siitä ole muuta kuin positiivista vaikutusta mun jokapäiväiseen elämään ja omaan fiilikseen. Ja ehkä vielä se olisi tiivistää, niin ainakin mun mielestä tämä operaatio oli tosi easy. Joo, helppoa. Et paljon niin smoothimpi, mitä olisi kelannut. Ihan kädestä pitää ja kyllä viedään koko homma läpi, että ei tässä hirveästi itse tarvii mitään miettiä. Että Kyllä, ainakin näiden perusteella kokemusten, niin voimme varmaan molemmat suositella. voidaan suositella. Ja jos jotakuta katsojista kiinnostaa lähteä tähän operaatioon, niin meille jommalle kummalle vaan viestiä, niin pientä alennusta tältä kyseiseltä klinikalta on luvassa. Alright. Kiitoksia kaikille, jotka seurasivat tätä videota. Me lopetellaan tämä varmaan tähän ja nyt lähdetään etsimään jotain ruokapaikkaa ja valmistaudutaan sitten huomenna lentämään takaisin koti-Suomeen tämän näköisinä. Joo. Mähän tosiaan tälle kanavalle lisään joka viikko uuden videon, eli mun parantumista voi seurata ihan suoraan katsomalla mun viikoittaisia videoita, mutta varmasti tehdään jotain follow-up-videota tähän asiaan liittyen. Eli ollaan tekemässä varmaan ihan nyt viikon 2 sisään semmoinen erillinen Q&A. Jos on jotain epäselvää, niin siihen sitten voi pistää kyssärin. Tänne tulee sitten se video, missä vastaillaan kaikkiin kysymyksiin. Kyllä. Kiitoksia vielä kerran ja ei muuta kuin seurailkaa, mitä näistä päistä muodostuu. Vielä viimeinen juttu unohtui stereotypiseen tyyliin uskollisena. Tykkää videosta, jos tämä oli susta mielenkiintoinen tai sait tästä hyötyä. Kommentoi alas ihmeessä. Myös ja tämäkin video voi kommentoida jo kysymyksiä sitä Q&A:ta varten. Se tullaan kuitenkin kuvaamaan lähiaikoina, mutta sitten tehdään kyllä vielä Instagramiin erilliset sitten kysymysboksit myös. Palataan seuraavassa videossa. Sanaksi.